Oikein hyvää huomenta teille ja mukava, että pääsitte mukaan Orkkidean webinaariin. Mun nimi on Jouni Halme ja toimin tässä webinaarin isäntänä ja mua on auttamassa Emma tuosta meidän markkinoinnista. Eli jos teillä tulee jotain ongelmia tässä missään, niin pistäkää chattiin, niin Emma mielellään sit auttaa sen verran kuin pystyy. Ja siirrytään hei suoraan eteenpäin. Meillä on aika tiukka aikataulu tässä tänään, eli käydään tuo aikataulu läpi. Eli meillä on tänään tällainen agenda. Eli käydään aluksi nopeasti läpi se, että mikä Orkkidea on, sitten käydään vähän läpi AI:n tietoturvaa, ja sitten me esittelin ihan nopeasti niin kuin, yhdellä parilla kalvolla se, että mikä tämä työpaja on, mitä me tänään tullaan käyttämään, minkälaisia työpajamenetelmiä Orkkideassa on. Sen jälkeen saatte sen nähdä sen demon, eli sen pääasian, käydään läpi meidän AI-työpaja nopeutetusti, eli pääsette näkemään, että minkälaista AI-työpajan pitäminen on, ja sitten lopussa vedetään nopeasti yhteen asioita, ja sitten siellä on aikaa kysymyksille ja vastauksille. Ja tosiaan niin teillä voi tulla kysymyksiä tässä jo aikana, pistäkää tuonne chattiin, nyt että saadaan tiukka aikataulu pysymään kasassa, niin mä vastaan niihin tämän demon tämän aikana, mutta tuolla lopussa on varattu aikaa niille kysymyksille vastaan, eli pistäkää saman tien vaan sinne, niin saadaan ne vastaukset siihen. Tämä webinaari tallennetaan, eli jos ette pääse paikalle, tai te olette tietenkin kaikki päässeetkään mukana, mutta jos joku kollegalle haluatte jakaa, niin me lähdetään tässä loppuviikon aikana teille tämä tallenne. Me poistetaan siitä tallenteesta kaikki henkilötiedot, eli vaikka tässä Teamsissa nyt näkyy, että ketä täällä on mukana, niin siinä tallenteessa ei näy sitä. Eli tämmöinen juttu meillä on tänään käynnissä, ja niin kuin sanoin, tiukka aikataulu, niin lähdetään vaan menemään eteenpäin. Käydään läpi vähän, että mikä Orkkidea on. Eli Orkkidea on osallistamisalusta, jossa on 3 tämmöistä päätoimintoa. Ensimmäinen niistä päätoiminnoista on kanava, ja kanava on tarkoitettu tämmöisen organisaation toimintaa parantavien ideoiden, aloitteiden, keksintöilmoituksen JNE, eli tämmöistä niin kuin yleisesti toimintaa parantavien juttujen keräämiseen jatkuvasti. Se avainsana on jatkuva, eli se tarkoittaa sitä, että kun kerätään, niin me ollaan koko ajan avoimia sille. Voi koko ajan kerätä niitä asioita, vaikka aloitteita tai ideoita tuotekehitykseen. Sitten meillä on 2 tämmöistä muuta mekanismia, jotka on enemmän tämmöisiä kampanjapohjaisia, eli ne alkaa ja loppuu. Ja ensimmäinen niistä on innovaatiohaaste tai innovaatiokilpailu. Ja innovaatiokilpailun haastehan on sanotaan, että muutamasta, jopa viikostakin, useisiin viikkoihin, jopa kuukausiin kestävä tämmöinen niin kuin useamman vaiheen tapahtuma, missä kerätään ideoita johonkin aiheeseen liittyen. Tyypillinen prosessi on se, että aluksi kerätään, sitten yhteiskehitetään, sitten sen jälkeen priorisoidaan, voidaan ottaa priorisointiin mukaan tämmöisiä ammattilaisia, eksperttejä, jotka tekevät numeraista arviota, ja sitten toisaalta voidaan samaan aikaan tehdä sitä, että annetaan crowdille, eli osallistujille semmoinen, että he voi peukuttaa vaikka niin, että heillä on 5 tai 10 peukkua. Ja sillä, että me ollaan rajoitettu niiden peukkujen määrä, niin saadaan sitä priorisointia tapahtumaan. Ja sitten se 3. mekanismi, myös tämmöinen kampanjapohjainen tämä työpaja, jota tänään käydään läpi, eli työpajassahan meillä on semmoinen, että meillä on 20 minuuttia ehkä aikaa tai 2-3 tuntia aikaa. Me käydään sellaisella muutaman hengen 20-30 hengen porukalla läpi joku tämmöinen prosessi, missä on vaiheita, jotka kestää sitten joitain minuuttia, ehkä 10 minuuttia. Orkkidean alustana erittäin muokattava, mutta samaan aikaan helppo ottaa käyttöön, eli meillä on tämmöisiä templateja ja malleja, ja ne tarkoittaa sitä, että näiden mallipohjien avulla tuon työpajan, nyt ajan säästämiseksi mä en näytä sitä, mutta itse sen pystyy perustamaan ihan käytännössä 30 sekunnissa. Eli aina voi mallista nopeasti pistää haasteen pystyyn, meillä on 3 eri haastepohjaa, 2 työpajapohjaa, esimerkiksi, niin sä voit pistää pystyyn, mutta sitten jos sä haluat muokata, niin on kuitenkin helppo muokata sitä, eli se on saman aikaan nopea ja muokattava, kerta sitten taas niiden mallien pohjalta pystyy muokkaamaan itse eteenpäin ja muuttamaan tekstejä jne. AI on meillä ollut mukana nyt keväästä saakka, ja nyt jo voidaan sanoa, että AI tulee ainakin tämän meidän softabisneksen mullistamaan ihan selkeästi, että se on mielettömästi hyötyä, se auttaa ihmisiä säästämään aikaa, se auttaa ihmisiä kirjaamaan ideoita paremmin, se voisi parata idean kirjaa, ja se myös parantaa laatua ennakkoluulottomuudella ja sillä avulla, mikä silloin on. Eli tämmöinen Orkkidea-alusta, ja mennään eteenpäin tässä agendassa, eli tosiaan tänään käytetään tuota työpajaa, tuossa AI-työpajaa. Kun puhutaan tekoälystä, niin on kuitenkin hyvä keskustella myös tietoturvasta. Eli nyt kun mekin ollaan AI kanssa tehty töitä ja aika paljon asiakkaiden kanssa juteltu, niin on huomattu, että tämä mietityttää tosi paljon, ja se on ihan syystäkin mietityttää. Eli jos me katsotaan, me vertaan tässä nyt sitä, että ChatGPT, mikä se ehkä yleisemmin käytetty AI tai tekoälysovellus, niin sitä käyttää tuolla OpenAI.comissa, missä niin kuin suurin osa ihmisistä käyttää, versus se, että Orkkideassa käytetään sitä täysin samaa ChatGPT:tä, mutta me käytäänkin tämmöisen ohjelmointun rajapintan kautta, niin mitkä ne merkittävämmät erot on? No, yksi iso merkittävä ero on se, että kun käytät ChatGPT:ssä netissä, niin se tietää, ketä te olette.
Se tietää, jos käytätte henkilökohtaisen sähköpostia, tietenkään sen, mutta se myös siellä pystytään, siis on siinä mekanismeja taustalla, että he voi selvittää, kuka teidän työminä on. Eli se henkilökohtaisen sähköpostin autto ei välttämättä auta siinä, etteikö ymmärtäisi, mistä organisaatiosta te tuutte. Se kerää myös muuta henkilötietoa, eli tietää aika tarkkaan, kenestä on kysymys. Kun käyttää sitä täysin samaa ChatGPT-algoritmia, mutta käyttää Orkidean kautta, niin he vaan näkee siellä itse asiassa Microsoftilla, jolta me ostaa sitä täysin samaa palvelua, niin he näkee vaan, että se on Orkidea, joka kyselee. Eli he ei näe mitään, että kuka se henkilö on, mikä se organisaatio on, joka kyselee. He näkevät vaan Orkidea. Me yhdistetään ne kaikki vähän niin kuin yhdeksi virraksi. Toinen juttu on se, että ChatGPT:ssä, ellei erikseen poista sitä tietoa, mitä sinne on syöttänyt, niin se on siellä loputtomasti. Meidän tapauksessa se on vain 30 päivää siellä Microsoftilla ja he automaattisesti poistaa sen jälkeen. Ja se isoin ero ehkä siinä, mikä tässä on tämän ChatGPT-nettikäytön ja sitten Orkideassa käytön niin kuin omalla tavalla tämän Microsoftin palvelun kautta, niin se isoin ero on se, että ChatGPT käyttää netissä, niin samalla kouluttaa sitä mallia. Eli pahimmillaan voi käydä niin, että kun te syötätte sinne jotain, niin seuraavalla kerralla, kun vaikka joku tai ei sano seuraavalla kerralla, mutta jonkun ajan päästä, kun se on oppinut siitä, niin se sitä samaa tietoa vaikka esittää jollekin teidän kilpailijalle tai jollekin muulle taholle, jolle se ei olisi sopivaa. Kun käytetään tätä samaa algoritmia Microsoftin kautta, niin kuin me käytetään, niin itse asiassa sitä ei käytetä treenaamiseen, vaan sitä käytetään vain virheiden korjaamiseen ja sen monitorointiin, että te ette kysy sieltä mitään sopimatonta, kuten vaikka pomminteko-ohjeita, tai se ei vastaa mitään sopimatonta, kuten pomminteko-ohjeita. Sen lisäksi sitä käytetään siihen, että korjataan, mutta kun näihin 3 asiaan on käytetty ja 30 päivää menee, niin kaikki deletoidaan pois. Sitä ei myöskään käytetä sen treenaamiseen. Eli tässä on tällainen lyhyt, ihan nopea kertaus tästä näin, ja jos on näitä kannattaa pohtia erityisesti, jos on kysymys siitä, että käytetään luottamuksellista tietoa. Eli tuossa, jos käyttää netissä, niin omalla tavallaan se menee sinne ja on siellä, ellei sitä erikseen poista, ja sitä myös käytetään sitten valitettavasti sen mallin treenaamiseen. Hyvä, mennään eteenpäin. Meillä on tosiaan tässä tänään demossa AI-työpaja, ja me ollaan aika paljon, eli me tuotin tämä markkinoille tämmöiseen niin kuin sanotaan suljettuun testiin jo tuossa toukokuussa ja sitten laajempaan jakeluun kesäkuussa, eli meillä on jonkun verran ehtinyt kerätä tulla palautetta asiakkailta, ja tässä on mitä me asiakkaat kertoo siitä. Se säästää aikaa. Esimerkiksi tuutte näkemään, että kun kirjataan ideoita, tehdään tämmöisiä pidemmälle kehitettyjä ideoita, niin AI tekee sen 15 sekunnissa, yhdellä ihmisellä menee niin kuin ihan sen ensimmäisenkin versio helposti 3-4 minuuttia. Se inspiroi myös osallistujia. AI on aika tuommoinen ennakkoluuloton, ja sitten toisaalta se niin kuin omalla tavallaan kerää, kun se on sieltä netistä oppinut, niin se niin yhdittelee erilaisia konsepteja aika luovasti, eli se tuo semmoisia ennakkoluulottomia ideoita. Se voi tulla myös jotain hauskaa, mutta Ideonissahan se ei ole ongelma, että Ideonissa kaikki on mahdollista, ja sitten me voidaan omalla tavallaan sillä prosessilla sitten löytää ne parhaat sieltä. Ja sillä ennakkoluulottomalla auttaa myös niin kuin estää tämmöistä ryhmäajattelua, eli sitä, että ollaan niin kuin samaa mieltä, ollaan liikaa samaa mieltä sillä tavalla, että ei niin kuin omalla tavalla ehkä haluta haastaa niitä muita osallistujia. Se ei tiedä mitään siitä ryhmästä, se ihan ennakkoluulottomasti ottaa siellä niitä juttuja ja sillä tavalla auttaa tekemään paremman työpajan. Ja ihan viimeisenä, ennen kuin mennään tuohon demoon, niin tässä hieman sitä, että minkälaisia templateja meillä tällä hetkellä, niin kuin sanoin, Orkidessa on niitä pohjia. Meillä on 2 templateja siellä, eli meillä on tämmöinen idearyhmittelytemplate pohja, ja siinä vaiheet on semmoinen, että ensiksi keksitään tekstipohjaisia, voisi laittaa kuvia mukaan, ratkaisuja siihen ongelmaan, mitä me ollaan käsittelemässä. AI on siellä mukana, eli se myös keksii semmoisia muutaman sanan, ehkä lauseen mittaisia ratkaisuja, ehdotuksia, niin kuin keltaisia lappuja siihen meidän aiheeseen. Sitten sen jälkeen meillä on ideoiden valinta, eli niitä priorisoidaan, niitä edellisessä vaiheessa keksittyjä, eli siellä on vaikka jokaisella 5 priorisointia, ja sitten katsotaan, että mitkä saa niiden kannatusta. Ja sitten lopussa 3. vaiheessa tässä idearyhmittelyssä me tosiaan yhteisryhmitellään, eli me voidaan tehdä ryhmiä sinne, ja kaikki ryhmässä voi osallistua siihen raahaan niitä sinne eri ryhmiä, eli ryhmille voidaan antaa nimi jne. Eli tämä on idearyhmittely. Sitten tämä toinen, tämä template-malli, mikä meillä on siellä, on tämmöinen brain grouping. Ja brain groupingin alku on aika sama, eli sielläkin on se ideointi aluksi, jos AI on mukana keksimässä ihmisten kanssa niitä ideoita. Sitten seuraavassa vaiheessa se ideoiden valinta, eli voidaan vaikka todeta, että kaikilla on 5 ääntä, ja jokainen saa 5 parasta niin kuin valita siellä, ja saadaan sitä kautta se priorisointi. Sitten 3. vaiheessa on vähän uutta verrattuna tuohon idearyhmittelyyn, eli brain groupingissa 3. vaiheen ehdotusten luonti, jossa sitten yhdessä valitaan, että ne eniten kannatut tehdään niistä pidemmälle kehitetyt ratkaisut. Ja siellä meillä on taas AI mukana.
Ja sitten kun ollaan luotu nyt pidemmälle kehitettyjä ratkaisuja, niin sen jälkeen 4. vaiheessa me äänestetään niistä, eli saadaan ne taas järjestykseen, ja sitten 5. viimeisessä vaiheessa me katsotaan, että mitkä pääsi kärkeen, ja haetaan niihin kärkeisiin tulliin ideoihin vielä koko ryhmän inputit, eli saadaan, niin kuin, jos on jotain huolia tai parannusehdotuksia. Ja tämä brain grouping on tätä kautta, että tässä lopussa on tämä kehittäminen, eli jokainen saa, vaikka se oma ei voittaisikaan sillä tavalla, eli päässyt sinne kärkeen, niin voi kertoa siihen NS-kärkeen päässeeseen se oman mielipiteen. Se sitouttaa ihmisiä todella hyvin mukaan siihen prosessiin, niin lopputululta tehtyihin valintoihin. Eli brain grouping on erittäin sitouttava ja tämmöinen demokraattinen prosessi käyttää. Sen jälkeen, kun nämä työpajasta ihan sama kummasta on saatu valmiiksi, niin meillä on paljon vaihtoehtoja. Me voidaan viedä ne Word-tiedostoon, ne voidaan siirtää vaikka eteenpäin johonkin Orchidean haasteeseen tai kanavaan käytettäväksi, tai sitten me voidaan katsoa Word Cloudista, että mitä me oikein saatiin alkaa. Eli meillä on paljon vaihtoehtoja sitten siinä loppuvaiheessa, että miten me sitä käsitellään. Hyvä. Me ollaan aikataulussa tässä. Nyt mä lopetan jakamisen ja rupean jakamaan Orchide-sovellusta, eli päästään siihen demoon. Ja hyvä näin. Mä otan ihan pikkasen vettä, vähän suuta kuivaa. Meillä on tänään aiheena tässä, toivottavasti tämä näkyy teille, niin meillä on tänään tämmöinen uima-altaan turvallisuus. Eli kuinka parannetaan uima-allasalueemme asiakasturvallisuutta uimavalion louna-aikana. Ilmeisesti meillä on joku tämmöinen uima-allas-bisnes ja niin me halutaan parantaa sitä turvallisuutta, kun uimavalvojat on lounaalla. Tämä on tämä aihe tässä, ja itse asiassa kun tämän aiheen niin tämä pelkästään jo riittäisi, mutta mä olen tehnyt vähän tämmöistä lisätekstiä tähän, että kertonut sille. Mutta jos aika pienestä pääsee AI eteenpäin, niin nämä 2 asiaa, sä saat kysymyksen tässä ja tämän näin, millä se lähtee menemään. Mä voin kutsua tästä osallistujia mukaan, eli tähän helppo ottaa osallistujia eri tavalla. Me voidaan kutsua sähköpostilla, me voidaan kutsua 2 eri linkillä, eli tämmöinen helppo linkki tässä alhaalla, sillä pääsee kaikki mukaan, eli se on sellainen, niin kuin, ei tarvitse rekisteröityä, vaan yhdellä klikkauksella pääsee sisään. Tai sitten, jos me halutaan, että he rekisteröityy, joudutaan taas sähköpostuun, siinä on vähän enemmän vaivaa, mutta sitten tiedetään tarkkaan, ketä ne on, niin voidaan käyttää tämmöistä kutsulinkkiä. Niin kuin sanoin, helppo osallistaa ihmisiä ihan yksinkertaisemmilla sille, että porukka pääsee mukaan ihan tämmöisellä yhdellä klikillä. Mutta hei, me mennään eteenpäin tässä työpajassa, eli klikkaan tuosta aloita työpaja ja me siirrytään tänne. Tässä vaiheessa ideana on se, että kaikki osallistujat ja myös AI niin tosiaan vastaan keksi niitä ideoita, muutaman sanan ehkä lauseen mittaisia ideoita tähän meidän aiheeseen liittyen. Niin mullakin on muutama idea valmiina ja Emmallakin näyttää olevan jotain ideaa tuolla, niin hän kirjaa niitä, mäkin kirjaan tuosta ja me nähdään myös, että siellä on AI, eli noin 3 tuosta tuli AIlta, AIkin keksii siellä ideoita siihen. Otan tuosta vielä toisen idean tuossa noin ja sanon sen verran, että mä en nyt nopeuttanut tätä, anteeksi, niin mä en pikkasen nopeuttanut tätä, eli normaalisti noi tulee aika rauhallisesti siinä 30-40 sekuntia eli värissä, eli siinä mielessä nyt tätä demoa varten mä en nopeuttanut tätä, mutta ne tulee just semmoisesta, me ollaan tutkittu vähän, että mikä on sen sopiva tahti, niin ne tulee just semmoisessa tahdissa, että ne ei niin kuin liikaa häiritse siellä niin. Mutta hei, sieltä on tullut aika paljon ideoita jo, eli me voitaisiin itse asiassa vähän niin kuin keskeyttää tämä ja siirryä seuraavaan vaiheeseen. Mä klikkaan tuosta ylhäältä, että päätä ja aloita seuraava vaihe, tuosta noin, ja me siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Tässä seuraavassa vaiheessa tosiaan on se, että mä olen rajoittanut näiden ideoiden määrän 4, eli nyt kaikki osallistujat, eli käytännössä minä ja Emma tässä, niin me valitaan tuolta 4 ideaa, ja nyt mä voin aika nopeastikin tuossa katsoa, että hei, että toi 11 on aika hyvä ja toi 8 on hyvä, ja tietenkin normaalisti käyttäisiin paljon enemmän aikaa, mutta nyt kun sanoin, tässä on demosta kysymys, niin mennään aika nopeasti. Ja se, mikä tässä on hyvä, on myös mulle, että kun mä olen fasilitaattori, niin mulla on tämmöinen kuvake täällä tässä vaiheessa, niin mä voin seurata täältä, että hei, miten Emmalla menee. Okei, eli me näen kaikki osallistujat. Emmakin on saanut nyt 4 ideaa 4 valittua, eli itse vaikka meillä on 20 sekuntia aikaa, niin me voidaan siirtyä eteenpäin. Eli näissä kaikissa vaiheissa on tämmöinen toiminto, että voitte fasilitaattorina seurata, että miten porukalla menee. Eli on helppo nähdä, että ihmiset osallistuu, ja toisaalta näette myös sitten se, että ollaanko jo valmiita, itse asiassa voidaanko siirtyä eteenpäin, ettei tarvitse turhaa ihmisten odottaa vielä. Ja me ollaan valmiita, siirrytään eteenpäin. Katsotaan, miten me Emman kanssa osuttiin. Valittiin näköjään 2 samaa ja sitten loput eri. Eli te näette tuossa vasemmalla sen, että miten ihmiset on äänestänyt sitä, ne on siinä äänestysjärjestyksessä. Ja nyt sitten niin tässä vaiheessa tosiaan, ja tämä on kaikilla tämä sama juttu, eli kaikki osallistujat saa tämmöisen samanlaisen ruudun eteen, ja me voisi siellä niin kuin omalla tavallaan tehdä pidemmälle kehitettyjä ehdotuksia näistä niin kuin meidän äsken äänestämistä ideoista.
Ja täällä on AI auttamassa. Mä raahaan tuohon nyt ton mukaan. Eli tuosta mä raahaan ja sanon AIlle, että hei, tee luonnos. Nyt mä raahasin vain yhden, siihen voisi raahata useammankin, mutta mä teen nyt yhdestä vaan. Ja se tarkoittaa sitä, että AI lukee tämän lomakkeen tästä ja pyrkii vastaamaan siihen. Ja itse asiassa AI on aika hyvä vastaamaan. Nyt se teki tuosta pidemmälle kehitetyn ratkaisun, ja niin ei mitään. Näistä asiakkailta on tosi hyvää palautetta, että monet sanoo, että joo, pientä korjausta, jotkut sanoo, että ne on suoraan täysin hyviä, ja kyllä ne aika hyvin onkin itse asiassa. Nyt mä julkaisen sen idean. Se, mikä tässä itse asiassa meillä tässä Orkkidea alustassa on helppoa ja hyvää ja AI:n kannalta on se, että tämä on erittäin dynaaminen. Mä voin nyt muokata tätä kirjauslomaa, että näette, että tässä perusmuodossa tässä on vain nimi ja kuvaus nyt tässä lomakkeessa, tässä kirjauslomakkeessa, mutta mä muokkaan sitä ja katson täältä tämmöisen uuden tekstikentän, eli mitä täällä on, vaikka tekninen toteutettavuus kuulostaa hyvältä. Ja nyt ei ole pakko käyttää näitä meidän pelkkiä valmiita tämmöisiä kenttiä, vaan täältä voi löydä myös täysin omia uusia kenttiä. Eli pystyt tosiaan muokkaamaan tämän lomakkeen. Nyt mä muokkasin sitä lomaketta, te näette, että tässä onkin vähän enemmän kysymyksiä. Nimi, kuvaus ja tosiaan tuo äsken tekninen toteutettavuus. Mä voin vieläkin raahata tänne ton yhden idean ja sanoa, että tee luonnos. Ja nyt se AI huomaa, että hei, siellä on muuten tapahtunut pikku muutos. Eli sitä lomaketta on muutettu. Ja nyt se ottaa tämän uuden lomakkeen huomioon. Se, mitä se käytännössä siis tästä lomakkeesta lukee, niin on itse asiassa nämä aputekstit, eli se ei tätä nimeä, se pyrkii vastaamaan tähän kysymykseen ja sitten tähän teknisen toteutukseen. Niin kuin huomaa, että se vastaa ihan hyvin, että idean tekninen toteutus on hyvin mahdollinen, koska järjestelmä voidaan toteuttaa useilla tavoilla. Eli aika fiksuja kirjoittelee AI siinä. Mä julkaisen tämän idean tästä, ja hei, eiköhän mulla ole valmiita tässä vaiheessa, eli me siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Ja tosiaan seuraavassa vaiheessa onkin sitten kysymys siitä, että täällä on nämä ideat tuossa vasemmalla, ja ideana on se, että luetaan ne läpi ja annetaan niistä 4 parhaalle ääni, eli tuollainen peukku. Nyt mä tuosta aika nopeasti vaan taas niin kuin aina tässä, kun ollaan demoilemassa, niin valitsin vaikka noin 2 ekaa, ja sitten mä tuolta lopusta valitsin vähän eri sitten. Ja Emma tekee tuolla samaan aikaan ihan samaa, ja mä voin tuolta seurata, että mikä se Emman tilanne on, ja Emmalla on näköjään kolme valintaa, ja nyt tuli 4. valinta, eli nyt mä tiedän tuolta fasilitaattorina, hei, että me ollaan valmiita, me voidaan siirtyä eteenpäin. Ja sitten me nähdään tässä seuraavassa vaiheessa, että hei, miten tämä meni, että nämä nyt saa eniten ääniä täällä, eli ideana olikin tässä viimeisessä vaiheessa se, että sitten tässä me kommentoidaan vaikka 2-3 parasta, jolloin saadaan se ihmisten sitoutuminen syntymään, kun he tosiaan pääsee vaikuttamaan, vaikka se ehkä se oma ei olisikaan se, mikä olisi päässyt sinne kärkeen, niin silti he pääsevät sitten kertomaan omat huolensa ja omat parannusehdotuksensa siihen, jolloin niin kuin sanotaan, että se ääni saadaan kuulumaan ja sitä kautta se ihmisen osallistujan sitoutuminen tähän prosessiin ja tähän lopputulokseen syntyy. Meillä on täällä myös tämmöinen kehitä edelleen tekoälyn avulla -ominaisuus. Tämä ei taida olla vielä tuotannossa, mutta se siis tarkoittaa sitä, että kun mä olen fasilitaattori, niin mä voin, tätä ei muilla ole käytössä, mä voin painaa tuosta, että hei, että haetaan kommenttia. Eli se tekoäly lukee tämän, ottaa huomioon tuon meidän aiheen ja tekee tämmöisen kommentin siihen. Mä voin käyttää sitä myös, mutta niin kuin sanoin, että normaalisti toki osallistujilla tässä enemmän sitä ajatus siitä, että annetaan ihan heidän oikeasti niitä niin kuin omia mielipiteitään kertoa siihen, että tämä nyt semmoinen ei tekoälyn, vaan fasilitaattorin aputyöväline tässä. Ja meillä onkin aika loppu, eli päätetään tämä vaihe, ja näin me ollaan käyty läpi tosi nopeasti tämä tekoälytyöpaja. Me nähdään, että tuolla on nuo ideat, ja meillä on tosiaan monta vaihtoehtoa nyt tässä, että mitä me näillä tehdään. Me voidaan viedä ne Wordiin, tuosta kun klikkaa, se lähtee Word-tiedostoon menemään. Me voidaan täältä klikata vähän erilainen näkymä ja päättää vaikka hei, että me viedään täällä Orkkideassa vaikka sinne jatkuvaan ideoiden käsittelyyn tai johonkin innovaatiohaasteeseen näitä ideoita. Eli tuosta mä valitsen noin 3 ja pistän tuolta tässä siirrä. Niin mä voin valita vaikka, että mä teen aloitetoimintaan siirränen tai sitten on tämmöistä osallistuvan budjetoinnin tai muovin kierrätyshaasteita, mä voin siirtää ne sinne. Eli me voidaan siirtää Orkkideassa eteenpäin. Monet asiakkaat tekevät nyt sitä, että kun niillä on innovaatiohaaste, niin ne hyödyntää näitä tekoälyn keksimiä ideoita siellä innovaatiohaasteen vähän niin kuin semmoisena niin kuin pohjaideoina, että jos tyhjä se haaste, kun se alkaa. Ja sitten meillä on myös mahdollisuus katsoa vähän, että miltä tämä näyttää tässä sanapilvessä. Eli sieltä tulee nyt näköjään tällaisia turvallisuutta, lounastauko, mahdollisuus, kellokkeet, valvontaa, tämän tyyppisiä asioita tulee sanapilvessä esiin. Eli paljon erilaisia mahdollisuuksia lähteä hyödyntämään tätä. Hyvä.
nyt ollaan yllättävän hyvin aikataulussa, aina vähän huolestuttaako tänne tiukka aikataulu, että, että miten me päästään, ja nyt ollaan ihan hyvin pysytty siinä aikataulussa, mikä alun perin sovittiin, niin mä pistän tuosta vielä muutaman kalvon jakoon, ja tosiaan sen verran jo sanon, että jos teillä on niitä kysymyksiä, niin en tiedä onko niitä tullut, pistäkää niitä tuonne chattiin, jos niitä on, ja mä näytän vielä tässä ihan lopuksi, niin vedetään tämä yhteen. Eli niin kuin näitte tuossa, niin tekoälystä on merkittävä hyötyä työpajoissa, se säästää aikaa, auttaa esimerkiksi ideankirjauksessa, se inspiroi osallistujia, se on erittäin ennakkoluuloton ja tosiaan poistaa sitä ryhmäajattelua ja ennakkoasenteita. Nämä on niitä asioita, mitä meidän asiakkaat on kertonut. Kuitenkin hyvä muistaa, että niissä tekoälysovelluksissa on eroja, eli kannattaa vertailla sitä, että mikä niiden palvelujen ja yleensäkin käytettyjen palvelujen niin kuin tietoturvan taso on. Erityisesti sitä käsitellään luottamuksellista. Meillä on pyritty tekemään sellainen ratkaisu, että tässä ei ole mitään ongelmaa sen luottamuksellisuuden kanssa, kertaa omalla tavallaan niin vähän tietoa menee sinne ja lopulta se deletoidaan pois kaiken tämän jälkeen. Ja jos teitä kiinnostaa, niin Orchidan AI-työpaja pääsee kokeilemaan ilmaiseksi, eli meillä on tämmöinen Orchida Free-versio. Siinä on semmoisia AI-kredittejä, rajallinen määrä, mutta siinä on sanotaan, että 2-3 työpajan riittää niitä kredittejä, eli pääsette kokeilemaan tätä prosessia ihan niin kuin riskittömästi halutessanne. Hyvä. Nyt mä avaan tänne tai chatiin ja toivon, ehkä siellä on mahdollisesti ollutkin, niin pistäkää chattiin, jos teillä on jotain kysymyksiä, niin mä mielelläni vastaan niihin. Joka tapauksessa me kiitän jo tässä vaiheessa teitä siitä, että tulitte mukaan tähän, mutta niin kuin sanoin, jos teillä on mitään kysymyksiä, niin mielellään vastaan niihin, että pistäkää chattiin kysymyksiä tulemaan. Chatissa ei tällä hetkellä ole vielä yhtään kysymyksiä. Sanon sen verran vielä, että tosiaan niin saatte loppuviikosta tallenteen. Jos tulee jotain kysymyksiä, tai niin voitte pistää myös sähköpostiin, ja sitten voitte myös pistää vaikka kavereille tai kollegoille eteenpäin, jos tulee jotain. Näen, että tuossa Marja jotain kaikka kirjoittelee, niin jäädään odottamaan sitä, mutta niin kuin sanoin, jos tulee kysymyksiä, niin pistäkää ihmeessä niin niitä tulemaan tuonne chattiin. Eli Marja kysyy, että onko teillä kokemuksia, minkälaisia ideointia AI soveltuu? No itse asiassa se on meidän kokemusten mukaan soveltuu lähes kaikenlaisiin. Se me ollaan huomattu, että jos on supertekninen aihe, että voin antaa ihan esimerkin, että yksi asiakas oli todella paljon tämmöisiä niin kuin patentteja omaavia henkilöitä, niin he koki, että toi ChatGPT nyt ei niin kuin ollut omalla tavalla, että ei ollut niin kuin heitä parempi siinä ideoinnissa, mutta melkein sitten niin kuin, ihan voidaan puhua niin kuin ideoinnista, vaikka niin kuin tuotepalveluideoinnista, siellä toimii oikein hyvin, että se hakee niitä konsepteja niin kuin sanotaan, niin kuin muilta alueilta, eli se on aika hyvä niin kuin omalta tavallaan yhdistämään niin kuin ideoinnissa sitä, että mitä jostain muusta vaikka liiketoiminta-alueesta tai jostain muusta toiminnosta voitaisiin yhdistää tähän meidän aiheeseen. Eli se hakee niitä ideoita siellä. Sitten se sopii myös hyvin tämmöistä ihan niin kuin yhteisten asioiden sopimiseen. Eli itse asiassa omalla tavalla ei olla törmätty oikeastaan sellaisiin, missä, niin kuin sanoin, että se ainoa, mihin ollaan törmätty, että se, että olisi supertekninen aihe, että puhutaan niin kuin oikeasti patenttitason jutuista, niin siellä niin kuin asiakaspalaute oli, että ei ollut ehkä nyt niin hyvä kuin he, jotka olivat tosi ammattilaisia. Eli kannattaa kokeilla meidän kokemusta. Sen verran ehkä vinkkinä vielä siihen, että tuosta aiheesta, että kun sitä lähtee käyttämään, niin kannattaa tehdä niin, että kokeilee sitä aiheen kuvausta tai muotoilua, mitä mä äsken tuossa, niin kokeilee pari eri versiota ja katsoo minkälaisia ideoita. Että sillä on yllättävän luo merkitystä sillä, että mitä te kirjoitatte siihen. Eli sitä kannattaa vähän niin kuin testata sitä etukäteen, eli kokeilla pari versiota, katsoa minkälaisia ideoita se AI sinne keksii ja sitten valita omasta mielestään paras niistä niin kuin tekstimuodosta siihen itse kysymykseen. Hyvä kysymys, kiitos. Ja sitten Terhiltä hyvä kysymys. No siinä mielessä siis se on Word-eksportti, mutta ymmärtääkseni kyllä toi Google Docs niin kunhan tukee Wordia. Ja sitten niin Kirsiltä tulee kysymys. Ei. Eli itse asiassa, toi on erinomainen kysymys, Kirsi, just tästä tietoturva on tärkeä. Eli itse asiassa se, mitä se tekoäly saa, niin se saa vaan sen kysymyksen asettelu, mitä siinä alussa oli. Eli mullahan luki siinä se aihe ja sitten siinä oli se hieman lisätietoa. Se saa vain ne, eli se ei missään nimessä käytä mitään muuta tietoa Orchidasta. Tekoäly edes, niin toki sitten kun tehdään niitä ideoita, niin se näkee ne, mutta niin sanot, se ei mitään muuta Orchidea-tietoa saa. Todella hyvä kysymys, eli se saa vaan sen aiheen, ja toki sitten kun te raahaatte niitä ideoita, kun se tekee niitä ideoita, se draftaa niitä, niin siinä vaiheessa saa, jos on ihmisen draftaama se idea, mitä siinä kirjoitetaan, niin sieltä saa sen tiedot.
Mutta niin kuin sanoin, ehkä se perusjuttu hyvä muistaa on se, että ne on vaan siellä Microsoftilla 30 päivää, ne käyttää niitä tämän ohjelman parantamiseen, mahdollisten ongelmien ratkomiseen ja myös sit siihen, että ne estää sen, että jos joku yrittää vaikka tehdä ydinpommin tällä, niin se ei suostu tekemään. Eli se on semmoista niin kuin monitorointia, että semmoisia sopimattomia aiheita ei pysty käsittelemään. Ja sitten kun on 30 päivää mennyt, niin kaikki deletoidaan. Eli siinäkin mielessä tämä Microsoftin kautta tämän ChatGPTn käyttö, niin kuin me tehdään, niin se on todella turvallista. Hyvä. Muutamia kysymyksiä. Jos jotain lisäkysymyksiä tulee vielä, niin mielellään vastataan. Ei muuta kuin suurkiitos heitä ja osallistumisesta ja oikein mukavaa työpäivää kaikille.